Niin se oli taas yksi se isompi kauppa kompleksi tämä juttu. Tämä oli pakkossa paitsi Veskissä käydä tämän reissun aikana. Sisman kukka. Jeps. Kaikenlaista täällä on. Osa kiinni. Tähän tämmöseen korona-aikaan. Tietty. On se kyllä aika iso tääkin tää ite ruokajuttu. Tää ruokakauppapuoli. Mitäs täällä? Omalla työllä miljonääri. Mitä häiritestä? Jotkut ihmiset ei välttämättä halua tulla kuvatuiksi, ja tämä ei ole julkinen paikka. Laitaisi kamera pois. Eiks tää oo julkinen? Ei. Joo, no minä lopetan kuvaamisen.